Terve. Jatketaan. Mitäs minä uhkasin? Muistellaan tässä, mitä minä uhkasin tehdä. Eli siis se oli tämän korvaaminen. Katsotaan tässä tämä kuparitilanne. Kuparia tarvitaan lisää. Niin joo. Tässähän mulla oli näitä ihmevirityksiä. Kahtelen tässä vaan. Niin, että kuparia tarvitaan lisää ja sitä pitää jostain uudesta paikasta löytää. Tai sitten tuota vanhaa paikkaa laajentaa, mutta mitä minä olen tehnyt, niin minä olen korvannut tämän siis ihan kokonaan. Minä näköjään yhdellä puolella kaikki. Yhdellä puolella kaikki, mutta niin. Tästä täällä. Niin joo, minä samalla niin tein tähän tämmösen. Kokonaan uuden virityksen, jossa tulee näitä piirejä. Tästä nyt ei tämä kupari enää jatkukaan ylöspäin tällä hetkellä. Tuosta voisi rautaa jatkaa vielä ylöspäin. Mutta mikä se vaikutus ainakin tällä hetkellä jonkin aikaa, tämä nyt on ihan täynnä. Eli nyt tulee näitä sinisiä piirejä niin kauan nopeasti, tai siis niin nopeasti kuin nämä nyt ikinä tuottavatkaan. Laitetaan tähän jotain tommosta. Niin lähtee vähän vielä. Yltääkö se sinne alas? Yltää. Niin nyt nämä täyttyy aika hyvää vauhtia. Ajaa, tuosta. Noin. Noniin. Ja nyt tämä, niin kuin huomaat, tämä melkein koko hihnan täydeltä. No kyllä se vähän hidastuu. Mutta nyt menee aika, jonkin aikaa tulee tätä sinistä aika hyvää vauhtia. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että minä tarvii lisää kuparia ja todennäköisesti rautaa ja tässä ei muuten tule myöskään tarpeeksi sitä muovia. Nämä ei toimi. Joo, mulla loppuu kohta. Loppuu kohta kaikki taas. Elikkä, mitäs tässä ruvetaan tekemään sitten? Tämä ei tuu, tätä tavarata kyllä olisi tulossa täällä, mutta se hihna oli ja hidas. Ja silloin kun minä tein näitä, niin minähän taisin jotain semmoista turista, että tää ei välttämättä, tuonne on jostain rautapalanen tullut. Että se ei ole varmaan ehkä hyvä idea, että mulla on samalla hihnalla tämä vihreät piirit ja tämä muovi. Sen takia, koska minä en saa yksinkertaisesti niin paljon tavaraa tulemaan tänne hihnalle, että se menisi tuonne ylös asti. Mutta, mitenkäs tätä nyt lähtis. Laitetaan nyt toi mutka tosta. Jep, toi nyt vähän enemmän löi tavarata tohon. Mut se pitäis kaikki hiinat oikeastaan. Tai itse asiassa jos mä nyt tämän laittaisin kahdella puolella tulemaan. Tämähän tulee vain yhdellä puolella. Niin se saattaisi auttaa. Mutta niin. Pitäis saada kuparia lisää. Tuo onkin kohta loppumassa. Pitäis saada sähköä lisää. Mä tässä kahtelin, että on lisännyt aina tätä ja jossain yhtenä yönä tässä mä huomasin, että kahtelin tässä yhtä aikaa, kun mietin tämän laajentamista. Niin yhtenä yönä tässä sitten, niin mulla loppuu sähkö meillekin, tai no tehtaat hidastu ihan tajuttoman paljon. Niin se voisi olla peliliike, että mä tämän muurin vien ihan törkeästi tänne näin ylös. Ja tuolta rupeaa tämän kupari mlötkön. Mä en kehtä junalla ajaa tätä, niin minä ven sen hihnalla tämän kaiken tänne. Laitan turretteja täyteen ja sitten tämän alueen pyhitän ihan täyttelen tämän sähköön. Sähköä tulemaan. Eli semmoisen operaation tarvitaan aika paljon kiveä. Mulla näkyy inventaario täynnä. Eli jos minä tästä käyn kahtumassa tuolla ylempänä, että miltä siellä näyttää. Miltä näyttää tämä tilanne? Ja voisinko minä tehdä tämän itse asiassa tämän lainushomman? Mullahan oli niitä templaatteja. Oliko minkä näköistä templaattia? Muuripalasista oli tietenkin, mutta niin eihän se ihan riitä, koska tänne tarvittaisiin niitä roboportteja kiinni. 1, 2. No käsi. Mä näen tuon käsi. Meihän tuon nyt. Tai itse asiassa. No joo. Käydään kahtomassa. Good boys. Noin. Tämä ylti tänne asti.
Otetaan tosta vähän harvennusta. Noin. Kyllä, tästä nyt jonkin verran saadaan. Pitäisikö mun kuitenkin... No nythän se yö tulikin. Pitäisikö mun kuitenkin... Tänne jonnekin. Ehkä se on hyvä ratkaisu. Kyllähän se kuitenkin, kun ne viholliset hyökkää ja muuta mukavata, niin ne on pakko kumminkin muurit korjata ja korjata ne ja vaihtaa nämä turretit. Elikkä onko se tossa se paikka? On. Onkohan mulla varastus? Laitetaan tuonne. Ja virta. Yltäskö? Ei yllä. Tuosta vaan se yltä. Noniin, noin. Ja onpa pimmetä taas, missä mulla on putu. Noin. Mitenkäs pitkille toi nyt yltä? Yltääkö se ihan tuohon? Onko tuo muuri nyt oikealla vai väärällä puolella? Se on ihan tässä rajalla. Se vissiin, kun ajattelen... Joo, tuota muuria pitäisi siirtää yksi tänne vasemmalle päin. Eiku oikealle päin, siis tarkoin sanonut. Mutta haetaanpas niitä muurin palasia. Entäs tuolla ylhäällä? No, nyt enää. Mutta katsotaas, miten se yöllä menee. Kohta on patterit jo tyhjänä. No joo, kohtahan minä teille pääsin näyttämään, kun minä käyn lisää tavarata hakemassa, että mitä siinä käypi. Mutta se on ehkä sellainen homma, että minun pitää tuonne... Onko nämä? Joo. Joo. Tämä minä olin hakemassa. Oliko minä... Mä siis mietin tuossa, että haanko minä muurin palasia, mutta kyllä se ehkä paras on sittenkin, kun minä teen olla roboteilla tuon muuri. Joo, kyllä se niin on. Niin se on tehtävä. Yksi stone wall on tässä ja sitten mulla on substationita on, muita on yksi kappale. Joo, kyllä. Noniin, katsotaas. Kerkäskö mennä tyhjäks asti? Ei. Siis nyt ei ollut varmaan niin paljon niitä hyökkäilyjä, niin ei kerinä syö ihan kokonaan. Mutta nyt nähdään vähän, minkä asti tehdään. Tehdään tämän mukaan. On just siinä kohdalla. Laitetaan tuohon yksi malli. No, menikö nämä oikealle puolelle? Joo, meni. Hyvä. Elikkä tehdään näin. Noin, ja näitä piti laittaa yksi. Se ei haittaa, että tuossa on noin muurinpalaset jo valmiina. Onpa puolustamassa. Jos ei muuta. Kun rupee hyökkäilyt käymään. Nyt jos tänne kohta tulisi miljoona kappaletta niitä robotteja vaikka. Hyvä. Ja noin, tosta otetaan tosta yläpuolelta. Kyllä saadaan myös safety pohjassa nämä, niin joo saatiin. Joo, toikin pois. Piruako näillä tekee yhtään mitään? Jatketaan. Minkäs takia tossa? On varmaan. Skippasin ton. Noin. Oho. Pää pyyhy. Niin, noin katse pyyhki. Käsinkö mä nyt pitää minun hakata? En taho! Pakko jos ei taho. Ei tietenkään ole pakko, kun... Missäs mulla on myrkkyä? Noin. Tosta vielä toi. Noin. Ja sitten missä se yksi muurinpalanen tossa? Näin. Vieläkö sitä? Aha, täällähän on kunnon. Lentelyt menossa. Noin, ja minnekäs asti se? Pitäisikö mun laittaa ihan vaan toinen tänne? Kyllä, näin se on tehtävä. Noin,
Ja siihen sitten vielä virta. Jostakin. Noin. Ja nyt minä saan tämän vietyä ihan reilusti. Reilusti tätä eteenpäin. Mitenköhän reilusti minä vien? Kai se kohta voisi lähteä alas. Joo, nyt on hyvä. Eikö tavaa? Mun pitäisi ehkä näitä robotteja lisää turata, kun tuonne nyt niin hitaasti hoitavat hommansa. Tosta nämä pois. Vähän tuokin vielä. Noin. Onko se nyt alas asti? Tuo vielä. Yksi vielä. Ehkä minä laitan sen muurin palasen. Tuohon. Kaksikin itse asiassa. Miksi tuohon etu? Vaikka sinä oli jo? Ei sitten. Noin. Ja. Sä lähet pois siitä. No, lähti vähän liiankin paljon. Noin. Pitäisikö tänne laittaa itse asiassa... Mulla olikin jo yksi täällä. Tuohon noin. Tekin lähette siitä. On tuolla virratkin menossa. Noin. Kyllä. Ja sitten tarvitaan noita näitäkin. Olisikohan mulla näitä? Onhan mulla tietenkin. Ai, shift-pohjassa muuten ei pysty laittelemaan. Se on yltä. Sovitaan näin. Ja. 1, 2, 1, 2. Oho, pimeitä rupee taas tulemaan. Toivottavasti, mä en oo ikinä rakennellut näitä. Mutta miksipä se ei toimisi? Täällä alempana oli, niin... Näytti vähän jännälle tämä. Että yhdistyykö nämä johot nyt oikeesti, kun nämä laitetaan paikalle? Kait nämä. Miksipä ei? Kun se niinku näyttäis tuossa templatein mallissa, että kyllä ne ottaa toisiinsa kiinni. Vitsi ku pimeitä. Ei näy yhtään mitään. Se on hyvä, että kun mä näitä videoita sitten aina, kun mä editoin, mä lyön brightnessia lisää. Vaikka tuo. Niin. Nämä on paljon tummempia tässä minun pelissä, mitä nämä on. Enkä. Nyt laitetaan laasereita vielä. Näitä laittaa vähän reilummin. Tai en jaksa ruveta synnyttämään enempää. Näin. Tähän menekin aika mukavasti näitä laasereita. Kaipa näillä jotakin puolustusta saadaan aikaiseksi. Puuttuko jotakin? Ei. Ja. Onko mulla on nytten näitä tehdä? Ruvetaan nyt aikuisten oikeasti näitä nyt laittelemaan tänne. Onko se nyt tämmönen neljän muoto? On, hyvä. Tohon. Ai niin, ja sitten... Mä tarvin ihan tajuttoman paljon näitä... Miten virhe tossa? Niitä energy efficiency moduuleita. Koska mulla on kaikki aika lailla niin tyhjänä nämä kaikki. Onhan näitä jokunen kappale, mutta ei näitä joka kaivokseen. Not enough ingredients. No voisitteko tuoda mulle lisää? Nähän laittoi ihan nätisti. Hei. Tännehän voitais sitten rakentaa noin. Why not? Kerran tolpasta mulla löytyy tohon. Tarviko tohon? Yksi jäis vielä. Onko mulle yhtä? Yhtä edes? Ei. Eipä tietenkään. Sanokas, oliko mulla näitä niin jossain provider chestissä? Voisinko minä... Kyllähän niitä...
mahdollisesti on. Eli kun jätän... Onhan noita kyllä aika paljon muutenkin. Mutta jos mulla loppuu nämä, niin minä voin templatista tehdä näitä lisää. Onko se nytten lähelläkään? Minnekä minun piti vie? Tähän johonkin. No veitäs toiseen suuntaan. Vaikka tämän jatkoksi. Mitä siellä boksahti? Missä boksahti? En tiedä. Noin. Tässä on aika myöhä ilta tällä hetkellä, että jos minä kuulostan vähän kyllästyneeltä elämään, niin se johtuu ihan yksin siitä, että pitäisi varmaan nukkumaan mennä kotiin. Mutta ei se haittaa. Teki mieli vähän rakennella. Joo, ihan hyvässä ajossa varmaan näitä teki. Aha, täällä on virta. Oliko tämä... Oi. Mä mietin, että oliko ihan järkevä ratkaisu välttämättä laittaa noin lähelle muuria, että jos noin eilen niitä tulee tuhoa multa sitten nämä. Mutta sovitaan, että ne ei hyökkää tästä suunnasta ikinä. Eiks? Kuulostako hyvälle? Noin. Ja. Jokos nämä olis... Eihän ne vielä ole siinä kunnossa, että nämä tekis yhtään mitään. Miksi ette ole? Siksi, että noin. Noin. No, otetaan näin. Eiks ne kaikki nyt surise? Sitten laitetaan näitä vaikka kaksi kappaletta per kaivoskone. Tää ei ihan niin pahasti tule noita mörköjä kohta. Tai baittereita. Mitään noin onka. Paskiaisia sovitaan vaikka sillä nimellä mennä. Joo, 1, 2, 3, 4, 8, 10, 11 tuli. Sitten jos olisi vielä tarpeet yhteen, niin olisipa hieno juttu, mutta kun ei oo. No niin. Se nyt näyttää siltä, että tämä homma on ratkaistu. Ja nytten se sähköhomma oli toinen. Katsotaas noin tästä pois. Toitteko toita mulle jotakin? Kai te toitte. Ette tunnu rautta. Ette tunnu rautaa minulle. Noi tonne. Mitäs muuta tänne laitetaan? Noi. Toi. Laitetaan tavallisetkin arkot. Steel chestit. Noi kaks. Yks tonne. Mutta. Kumpia minä rupean laittelemaan? Mä oon ehkä sitä mieltä, että mä en välttämättä tarvii... Olisiko se tää... Että mä en välttämättä tarvii lisää virtaa, mä tarvii enemmänkin akkuja. Niin tehänpä näin. Nythän sitä tulee sitä rautaa. 109. Joo, ei me näitä enempää laiteta kerralla. Kyllähän toi, olihan toi ihan kiva alku. Mikäs tämä laitettais tohon? Noin. Ja tämä varmaankin ottaa sitten... Onko teillä kaikki mitä tarvitte? 104. Ja 8. Kaksi lamppua sinne ja vielä lisää lampuja. Näitä mä ei tajuta tehdäkään yhtään missä. Nää kaikki pitää käsin sitten tunkea tonne. 6. Noin. Tolla lailla. 103. Toi aika paljon noita... No. Kyllä ne pikkuhiljaa tulee. Mut se saattaa, että pitää uudestaan kevää stamppaamassa tämä. Mutta pitäisikö minun kuitenkin lyö yksi tämmönenkin? Tai tänne erikseen. Erikseen. Siis tämä ei ole välttämättä ihan hyvä idea, koska... Ei kun on. Joo, noin. Se on tehty. Saako se virrat mistään? Ei. Otetaan valo. Viimeinen valo mitä löytyy, mutta tommonen. Tälle puolelle jos laittais. Tohon noin. Kyllä. Se valmistuu ihan hyvin. Oiskohan tähän keskelle vielä substationi mulla on. On mulla jossain tulossa sekin.
Mut se tulee kun tulee. Noniin. Katsotaan mitäs vaikutusta valoa elämään. Käsien mua piti laittaa, eikö? Näin. Itse kun hitaasti kantaa näitä. Mitäköhän nämä batteripaketit tarvitti, että onko täällä materiaalista pulaa vai onko se vaan niin hidas? Mistäs niitä tehdään? Tässä. No yksi. Tää on vaan niin hidas. No joo. Minkä? Tässä kun laittaa tänne, että kun niitä... Noin. Ja sitten sama homma tänne. No niitä on jo kaksi. Ja ok. Mutta niin, nyt tätä tukuparia tulee. Itse asiassa tämän hihnan täydeltä tulee. Itse asiassa ton hihnan täydeltä. No se saadaan. Ratkaisisiko se tämä nyt, että kaikki mitä tulee? Ei. Ei ratkaise se. Tämä ratkaisee sitten sen. Elikkä. Pitääkö et mä laittaa nätiimi? Splitteri. Noin. Nyt on hihnan täydeltä tavarat. No mähän mutkat mulla oli nopeampia. Oli. Niin. Kyllä tää kumminkin tää harvempikin, niin... Tännekin sitä väliä tulee. Mutta niin, nyt tulee tämä rautaa. Tää kuparia ihan täydeltä. Menee. Jo aika pitkälle. Ei loppuun asti, kuitenkaan. Niin, minä mietin sitten tässä, että sen lisäksi, että mitä minä olen taas asetteleteknologiaa tähän, niin pitäisikö minun näitä ruveta turaamaan? Mä saisin niitä tehtyä tästä. Mä tarvin siis lubrikanttia ja geareja. Mitenkä mä gearit? No onhan mulla tässä tilaa, minähän jätin joskus aikoinaan. Ihan vaan tätä tarkoitusta varten. Ja nämä on jätetty tähän jonkin takia. Näitähän ei tarvita. No tarvittiin. Oho, tarvittiin todellakin. Mistä saadaan virta? Tuolta. Niin. Sovita, että nämä nyt laittaa tehtaisiin. Tonne ja tonne. Täällä ruvetaan tekemään näitä. Ja täällä ruvetaan tekemään... Nämäpä onkin aika kalliita. Lubrikanttia, fast splitteria, gearia ja advanced. Laitetaan noin silti. Mä en tiedä, että haluanko mä ruveta näitäkin tekemään mahdollisesti, mutta että... Mahdollisesti. Katsotaan nyt. Ja tää pitää splitata. Vaikka näille. Mä luotan, että se pitää tänne ylös asti. Mä en onkohan minä ikinä näitä tehnytkään näitä expressejä. En ehkä. Mä oon ollut tyytyväinen ilmankin. Se on tuo lubrikantti oluena ja vaatimuksena ne naulilta kehittääkö. Miks mä saisin sen lubrikantin tulemaan edestä? Tai vaseliini, mitä tämä on? Sopiiko tämä tosta? Mahtuu. Ja mulla oli lubrikantti tuolla. Ei ollut se eteenpäin. Ei ollut sen eteenpäin. Tohon noin. Ja mitä mä oon tässä tehnyt? Miksi tämä on poikki? Miksi tämä on poikki? Tämä ei ole yhtä hyvä, että se on poikki. Saatko sä nyt en kaikki? Saat, siellä on jo kaksi. Toi tietenkin tarvitsee niitä advancettia. Ja mitäs sinäkin haluat sitten? Sä et halua yhtään mitään. Ehkä mä voisin periaatteessa sen älypiirit juoksuttaa tänne. Ne menee samaan arkkuun, kun se hyvä. Ai niin! On se ihan hyvä. Minä voin... ilmeisesti tämän pitäisi pystyä merkkaamaan tänne näitä. Pystyykö mitenkään? Niin kuin stamppaamaan, että se laittaa vain ja ainoastaan... Control-nappi, ei. Shift-nappi, ei. Shift-oikea-nappi, ei. Kun junassa pystyy siis merkittämään näitä, että näitä laitetaan...
siis mä voisin merkata näitä kaksi ja näitä kaksi pinoa ja sitten laittaa tämän rajoituksen näin. Niin se olisi aina ne kaksi pinoa täällä, mutta tämä nyt ei näköjään toimi sillä lailla. Niin sitten ne laitetaan vierekkäin. Laitetaan ihan oikeesti. Noin. Tolla lailla ja sitten requesteri tätä varten, että... Tää miti... Joo, patterita puuttuu. Laitetaan noin ja tämä haluaa sitten niin advanced sirkuitteja, jos niitä enää on, ja se haluaa vaikka näitä 20. En minä tiedä. Se on ihan sopiva luku. Ja nämä mitä laitetaan... Tähän. Missä se on se? Tossa noin näitä yksi pinoa, kiitos. Tekäyks nämä rajoitukset tänne. Tein. Ja näitä tulee, ei tule. Miksi näitä ei tule? Ei oo tarpeeksi gearia. Miksi ei oo tarpeeksi gearia? Koska te ette tarpeeksi tee gearia. Kuule, kohta loppuu ehkä. Nyt se tekee niin paljon kuin se on tehty. Tekeekään. Mutta kohta muuten on rautapula. On muuten aika varma siitä. Tämä on jo ihan tukossa. Näistä pienistä. No sitten pitää laittaa nopeammin. Onpas tässä mulla mielenkiintoiset viritykset. Niin joo, se oli tasapainotus. Noni, nythän se toimii. Nää laittaa sen mitä ne laittaa. Ja tännehän voitais laittaa... Speed! More speed! Nyt tätä tulee. Montakohan tätä tarvitte? 2. Pitääkö tähän vielä laittaa näitä? Auttaisko se? Nyt noita tulee. Tämä ei saa vieläkään tarpeeksi materiaalia, ennen tähän kolmatta saa. Saanpas itse asiassa. Miksen sais? Totta kai mä saan. Noin, ja sitten toi lähtee pois, ja missä se on se? Noin. Tuolla lailla, kylläpä sinä käit nyt heilu. Ja menee rautta varmastikin. Ja tänne vissiin sitä kuparia nyt on tullut ihan mukavasti. Joo, nyt on hyvä tilanne. Oi vitti, nämä kaikki kaatokapa. Olisiko ensimmäinen kerta tässä pelissä, että kaikki... Tää hihna on ihon täynnä. Mutta nyt on gear-ongelma, koska minä olen tekemässä näitä. 4 ja 14. Otetaan tosta. Mä käyn vaikka ne mutkat nopeuttamassa tai jotain. Mutkat taikka jotain. Mitä boksaati missä? Jotakin jossakin. Ei ton tainnut olla, tai ei ne toi tainnut olla mitään vakavata. Joo. Ei tähän nyt oikein kolmattakaan saa ängettyä kunnolla. Tietenkin jos minä... Ei, näitä tulee kun tarvitaan. Käydäs täällä. Tämä siis, mä haluan tämän paljon tiiviimmäksi. Niin se... Toi saattaa nopeuttaa. Ne nyt menee vielä nopeammin nämä mutkakohdat. Ehkä. Onko täällä jotain? Noin, tämä pitää itse asiassa tasoittaa. Tää toinen puoli on ihan täällä, toinen puoli ei ole. Se tasoitus tehdään teillä heti ensimmäisenä. Jos on täällä jotain öljyäkin, jos tulee loppumaan. Ei se tuu. Noin. Eikö se oo tossa? Tossa toi ja menee ihan tiivisti tämä. Ja... Pitäisikö minun tehdä tälle jotakin? Jotakin... Tämmöstä vaikka. Tää ei välttämättä ollut ihan hyvää, koska tämä ei nyt vielä tasapainota. Mitä ne huuttaa? Oho, puoli tuntia tuli täyttä. No minä jatkan tätä vielä, kun minä nyt ajattelen. Siis tämä ei oo...
Tämä ei ole nyt hyvä. Tämä on huono. Mitenkäs minä taas saisin semmosen hyvä? Eikö hetkinen? Onko tämä hyvä? Tämä menee kuitenkin ylös. Eikö, on tuo toimiva. Kuitenkin tässä niin puolet menee alas ja ylös ja puolet menee alas ja ylös ja sitten tasapainottaa, niin kyllä kai toi toimii. Mä taas tähän näitä, kun nyt muistin. Onko tämä kaikki ok? On. Ja tätäkö ette saaneet ikinä valmiiksi? Ette tietenkään, yrittäkää uudestaan. Mitenkäs pitkälle te nyt pärjäätte? 59 puuttuu. Jep. Mitenkäs täällä jaksetaan? Aika pulskasti tuntuu nyt menevän, kun on hihnat täynnä. Mitä täällä on? 50, hyvä. 35. Miksi näette mitä? Miksi sä teet hitaasti? Sä teet niin hitaasti. 35. Onko mulla speed-moduleita? Onhan mulla niitä. Täällä on yksi. Mutta mulla ei ole missä arkussa, siis 50 on vähän. Mä otan täältä muutaman noin. Laitetaan tähän. Laitetaan noin poikkeen ja noin. Tänne tehdään samaa. Ja sitten laitetaan vielä nämä. Ja sitten laitetaan tolla lailla. Sä sitten teet jo. Saanko tämä voi laitan tämän toimimaan? Pystykö minä laittamaan? Näin. Nyt tämä nopeus olisi crafting speed 3.75 1.2. Ja nyt näitä tulee jo aika hyvää vauhtia. Ja näitä tulee. Sinulla on juttu. Noin. Korvataastosta vaikka toi. Noin näillä. Vähän ekologisempaa. Tehdäänpä samaa tännekin. Jep. Ja sinulla on semmonen tilanne, että sinulla et riitä vieläkään tätä muovia. Käydäänpä sekin vielä tsekkaamassa, että minkä takia muovia ei tule tarpeeksi. Onko se vaan niin hidas? Siis niin hidas tämä hihna, että se pitäisi koko matkalta vetää sitä nopea. Nopea. Joo, kyllä se taitaa sellainen juttu olla, että. Nyt tulee ainakin enemmän, mutta että. Kyllä tähän tarvitaan vielä niin. Pitäisikö minun laittaa tähän kolmas? Pystykö, mitä se tarvitsee? Hiiltä ja tätä. Minkä minä saisin tehtyä sen? Noin. Minnekin asti? Tämä kun on vähän tässä tiellä. Oil refinery. Chemical plant. Teekö täällä nämä nesteet? 1.3, 291. Näistä ei oo yksikään. Eiku petroli on täynnä. Tää ei ole hyvä, jos petroli on täynnä, niin. Petroli täynnä. Minkä takia petroli on täynnä? Toi ei toimi. Tämäkin on täynnä. Joo. Mä kun luulen, että tätä tarvitsis, kun. En muista, että mulla olisi ikinä ollut petroli ja toi täynnä. Että ne on kaikki nämä kyllä täynnä, vaikka kevyt ja. Siis tämä raskas. Ja kevyt öljy, mutta ei ikinä petroli. Mutta kerta se on ensimmäinenkin. Se kuulostaa siltä, että mulla on nyt joku moka tehty. Mulla on jotenkin semmoinen olo, että tämä nyt ei toimi niinku pitäisi. Täällä on joku tempu on tehnyt, joka.
on vähän se mitä epäluuloa iskee. Kun esimerkiksi minun unohdin tarkistaa sen lubrikante, että minkä takia se putki oli poikki. Ja mitenkä se vaikutti mihinkä. Mitenkä. Jaa. Mitenkäs mä tänne saisin tämän hiilen? Näin, toi jotain tuosta. Tolla lailla ja sinä haluat vielä virran. Ollaan ekologisia. Sä et saa tarpeeksi hiiltä. Tässä nää höpötät, että saa tarpeeksi hiiltä. Tässähän tätä hiiltä on. Eiku niin, se on täynnä. Joo. Noin. Tähän asti on ihan ok ja tämä laitetaan nopeeksi. Noin ja... Jos sä nyt saisit tyhjennettyä ne. Jep. Ja tämä hihna on nytten niin... Ehkä tiheempi kuin ikinä koskaan milloinkaan. Jaa. Kupaari on täynnä. Niin, uskomaton tempo mitä minä on tehnyt, että nyt on kaikki hihnat täynnä. Ei haittaa ollenkaan. Joo. Nyt tulee tuota tavarata ihan ok. Niin, käväs kahtomassa se lubrikantti, mikä meni poikki. Tää tulee tästä siis. Minkä tämä vipi? Minkä takia mulla on tämä poikki? Minkä tämä on aika syy? Se on tänne vienyt. Elikkä mulla ei jossain vaiheessa tullut ollenkaan. Mhm. 4. Kyllä. No joo, ei se haittaa. Mikä mulla on robottitilanne? Mistä minä näen nämä robottilentävät? Laitetaan pirrutta. Noin. Mitenkäs täällä jakseta? Nyt on muovia tarpeeksi. Jossain taas räjähti. Tuolla. Niin, eli te nyt saatte tarpeeksi. Pitäisköhän tätä tasapainottaa? En viiri, en jakso. Niin, tämä peli rupeaa ihan lopussa olemaan. Ai! Mulla ei varmaan koko aikana ollut researchia. No ei tämä peli olekaan niin nopeasti setty loppumassa, kun minä osaan researchata. Mutta niin, tämä minä laitan seuraavaksi tutkittavaksi. Oi vitja, tässä menee kauan tuho. Niin, siksihän minulla on kaikki hihnat ihan täynnä, koska minä en ole tutkina yhtään mitään. Mulla on ollut tehas puoliteholla koko tämän puolen tunnin jakson ajan. Niin, no ilmankos. Tämä olisi hyvä. Tämä laitetaan tulemaan nyt. Eipä seuraavassa jaksossa sitten muista. Elikkä tämä tarvitsee, niin kuin näkyy tuossa, että speed-moduuleita 50 kappaletta ja productivity-moduuleita myös 50 kappaletta. Raketteja tarvin myös, minä en vielä niitä taida tehdä missään. Mutta mulla sitten, kun käytännössä tämä peli on läpi, kun minä saan tähän 50. Ja tähän 50. Mutta kyllähän tuossa menee aika kauan tuota tutkissa, että tuhat noita. Hemmetti, kaikki täynnä. Jaa. Missä on mua sitä tiedettä? Oliko se tässä nämä tiede vai? Mä saan kaksi tähän laitettua. No lajin tännekään pitkään aikaa, ne laitetaan vielä. Mä laitan tökkää sen noja, eiköhän se sitten ollut tässä. Tässä tämä riemu. Tuolla lailla. Ehkäpä. Virta jostain. Eikö tuohon ei voi laittaa? Tuohon ei voi laittaa, mutta tuohon voi. Noin, ja sitten menikö ne kaksi meni? Tuohon ja tuohon pallot. Ja sitten tarvitaan nämä. Kai tää tässä sitten jossain vaiheessa tulee. Alien Science. Ahaa. Ei varmasti ole tulossa. Missä niitä on? Montako sitä mahtuu tommossa yhteen?
kaikki maat. Ja sinnekin laitetaan noita. 20 tarvittaisiin. No. Tulee. Tästä on ihan hauska, kun tästä yhdestä tämmöisestä palloksesta tulee niin 10 kappaletta näitä. Eli tuosta 400 munasta saapi 4000 sitten näitä skienshepäkkejä, mitä liekkää. Eikä mulle no kai mulle riittää tämä yhden tuotanto näille kaikille. Riittääkö? Ottaa nämä ensimmäiset. Kyllä, minä osaan tätä lisääkin laittaa. Missä tossa? Noin. No nyt sitä ainakin tulee tarpeeksi, jos ei muuta. Ja. Kyllä. Nyt vaan odotellaan, että Rocket Defense tulee loppuun. Ja sitten laitetaan raketteja. Niin, ensi jaksossa me tehdäänkin sitten semmonen, että me tehdään raketteja. Lähdetään raketteja testaamaan, että miten ne toimii. Ja laitetaan se homma pystyyn. Ja minä veikkaan, että tässä ei enää montaa jaksoa tätä riemua riitäkään enää. Ja mä tarvin näköjään haulikon panoksiakin ja kaikkea tämmöstä. Mutta montako näistä nyt toimii? Kaikki. Hyvä. Hyvä. 60 sekuntia menee. Ja 1000 tarvitaan. 60 sekuntia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14 tulee minuutissa. Joo. 100 minuutissa tulee 1400. Kun se tulee? 104. No joo, en minä rupe laskemaan. Ne tulee, kun tulee. Kaikki näyttää hyvältä. Joo, tämä jakso oli nyt tämmöstä. Minä väsynyt tässä kahtelin, enkä isä ymmärtänä tiedettä tutkia ja kehuskeli, että mitenkä on hyvä, kun on hihnat täynnä. Kyllä, minä olen nyt hyvän jutun tehnyt, mutta vitut, se on ihmikkäiset hihnat täynnä, kun ei mikään laite mitään täällä tehdä. Nyt tehdään jotakin. Mut joo, jatketaan ensi kerralla. Moikka!